Tänään on maanantai kesäkuun 9. päivä 1997 ja haastateltavana täällä Jatsepo-arkistossa on Martti Lappalainen. Tervetuloa. Kiitos. No, aloitetaan ihan tämmöistä perusjutusta, että kerro missä ja milloin olet syntynyt ja millaisen perhetaustaan, että onko sillä vaikutusta sun musikaalisuuteen? No, mä olen syntynyt 41. 22. lokakuuta ja Pohjanmaalla ja vanhemmat itse asiassa, mä oon äiti on kansakouluopettaja, että mä oon niin elänyt tuollaisella kansakoululla pikkupoikana ja joo. Se mitä vanhemmat harrasti musiikkia oli vaan tämä äidin maallinen seminaarissa saatu koulutus, et ei sen kummempaa, meillä ei ollut kotona mitään soittimia koskaan. Sitten sieltä Pohjanmaalta lähdettiin yleensä koulukaupunkiin, että mä lähdin sitten Ouluun silloin, kun mä olin 12-vuotias, eli muutin kotoa pois siinä vaiheessa. Eli niin oppikouluun sitten Ouluun. Kyllä, ja sitten Oulun lyseo, joka oli aika tunnettu koulu kaiken kaikkiaan, 3 presidenttiä muun muassa, niin siellä oli aika vahva musiikkiharrastus ja hyvä musiikkiopettaja Atte Miettinen, joka oli rakentanut sinne hyvän kuoron ja hyvän orkesterin sinne kouluun. Ehkä sitä kautta sitten tuli semmoinen jonkinlainen musiikkiharrastusvirike ja sitten kun kesätöistä sai tarpeeksi rahaa, niin sitten tuli ostettua klarinetti ja niin edespäin. Eli klarinetti oli sulla ensimmäinen soitin? Joo, ja soitin siinä kouluorkesterissa sitten. Oliko se enemmän tuommoista niinku klassista musiikkia? No se, siinä soitettiin klassista, mutta siinä sitten semmoinen jatskärpäinen iski saman tien, kun Oulussa oli aika hyviä jatsmuusikoita siihen aikaan, kun 50-luvun puolivälissä tanssilauvalla sai soittaa jatsia vielä. Et siellä mä kuuntelin sitten pariakin saksofonistia, joista sitten lähti virkettä, että pitää varmaan myöskin jatsia soittaa klarinetilla. Ja menin kuuntelemaan Benny Goodmania ja siitä se sitten alkoi saman. Tuli kipinä siitä sitten. Joo, ja mulla oli sitä omaa bändiä varmaan joskus 15-vuotiaana. Ja sitten koko lukio aika käytiin keikoilla siellä Pohjois-Suomessa. Ihan tanssikeikoilla. Tanssikeikoilla. Joo. Mutta jatsia soitettiin aika paljon siihen. Niin, no olikin siihen aikaan jo. Että ei me niin hirveästi paljon muuta soitettukaan. Joo. Et joskus se ei ihan mennyt läpi, mutta hän piti yrittää hänkin. Joo, kyllä. Joo. Teillä oli oma bändi, oliko kuin iso bändi sulla oli sitten? Se oli ihan kvintetti ja ihan semmoinen Oulun tunnetuin sitten jossain vaiheessa, semmoinen Jump Boys. Joo. Joka sitten mä kirjoitin ylioppilasvuonna 61 ja sitten tavallaan se bändi siihen sitten hajosi, että mä sitten menin armeijaan ja siinä vaiheessa oli ehkä sitten Haminassa upseerikoulussa tuli sitten yllättäen semmoinen kuvio eteen, että mä jouduin sen satamiesen kuoren johtajaksi siellä. Siellä oli ensin joku operalaula, joka sitä johti, mutta se ei sitten kuulemma toiminut ja sitten mut pyydettiin siihen ja se kuulemma toimi vähän paremmin. Ja sitten siinä vaiheessa mä rupesin miettimään sitä musiikkia niin elämäntehtävänä. Niin, uraksi. Ja joo. Että näin tämä meni. Joo. Miten sait sä siinä, kun sä aloitit klarinetilla, niin sait sä jotain opetusta sitten? Että oliko no, joo, ihan... mä menin heti Oulussa yhden saksofonistin oppilaaksi, joka mun mielestä oli hyvä jatsmuusikko ja klarinetisti myöskin. Ja hän oli itse asiassa Oulun kaupunkikestari viulisti, mutta hän soitti siinä sitten sivuinstrumenttina. Joo. Olli Aholla näitä muita soittimia ja hän antoi mulle ensimmäiset klarinettitunnit ja ilmeisesti ihan oikein päin se lähti liikkeelle. Niin, että opit sen käsittelyn ja tekniikan. Joo. No harjoittelit sä yleensä paljon? No kyllä, siihen aikaan tietysti harjoiteltiin, että se nyt leviää, ei se aika niin hirveästi vielä jatsleviä saanut, mutta kyllä mä aika muistan, että kun kaverit haki ulos, kun sitä ennen aina pelattiin jotain jalkapalloa ja pesäpalloa, ne oli vihaisia, kun mulla oli klarinetti kourassa ovella, että mä en nyt kerkeä. Tekis mieli niin kuin soittaa enemmän. Niin joo, että kyllä mä varmaan siihen aikaan soitin aika paljon, kun oli sentään aikaa vielä, että siihen aikaan ei ollut niin pidetty sitä koulua niin hirveän tärkeänä, että kunhan jotenkin nyt ylioppilaaksi pääsi. Joo. No miten pystytkö sä harjoittelemaan ihan niin kuin sitten sisätilossa, kotona asunnossa vai? Kyllä mä siellä ihan asunnossa soittelin ja siinä ei ollut mitään ongelmaa. Joo, ettei tullut naapurit valittelemaan. Ei. Ja sitten bändi harjoitteli aina jonkun semmoisen kaverin kotona, jolla oli piano, että näin se meni. Joo. Harjoittelitteko te paljon bändin kanssa yhdessä? No kyllä, mä harjoiteltiin silloin
5-16-vuotiaan aika lailla ja opeteltiin kappaleita ja näin päin pois. Tota, varmaan samalla niin kuin kaikki muutkin korvakuulolta soitettiin. Niin, että te ette nuoteista soittaa? Ei, me ei siihen aikaan niin ollut semmoista sovitustoimintaa vielä. Joo. No mites tota, sitten kun te keikkailitte, kuinka usein sitten teillä oli keikkoja? Kyllä varmaan joka viikonloppu soitettiin sitten niin kuin jo lukioaikana jossakin. Että käytiin ihan tuolla jossain Kemijärvellä asti, että nuohottiin se koko pohjois. Koko pohjoisosa, joo. Joo. No mites, muistatko yhtään, miten niistä keikoista maksettiin? Että? No sitä on kyllä vaikea muistaa, mitä maksettiin. Että, mä muistan sitä, kun mä tulin Helsinkiin ja sitten pyydettiin tuohon Juhani Korjuksen Eila Pienemän orkesterin soittamaan, niin silloin maksettiin 100 muistaakseni lauantai-illasta. Ja mulle sanottiin silloin, että se oli niin parhaimpia rahoja, mitä Suomessa silloin tanssimusikat saa. Ahaa. Mutta se oli siis joskus vuonna 64. Joo. Niin aikoin. Niin aikoin, joo. Joo. Et muutama kymppi, se on 50-60 olisiko ollut sitä. Mä et muista, oliko siinä vaiheessa jotain devalvaatiota. Mutta nämä 50-luvun loppuun puolen hinnat. Joo, että ei niin mahtavia, mutta kuitenkin, että jotain sai. Joo. Joo. Ja keikkoja oli sitten kuitenkin paljon. Joo, ne piti itse hoitaa, että soitettiin puhelimella sitten aina eri nuorisoseuran taloihin ja tommosia. Joo. Sitähän se oli semmoista. Sitten kun oli kerran päässyt, jos tykättiin, niin sitten pääsi toisikin. Niin, oli hyvin tehnyt työnsä, niin joo. Kyllä. Joo. No sitten sit tosiaan armeijan jälkeen tulit Helsinkiin. Joo, no sitten mä tulin Helsinkiin oikeastaan. Kun piti nopeasti saada ammattia, niin mä kävin armeijan jälkeen kyllä vielä Oulussa tuon yliopiston opettajan valmistuslaitokset. Musta tuli sitten kansankynttilä 64 ja sitten silloin saman tien mä pyrin Sibeliusakatemiaan. Ja sitten kun ei se aikaan ollut mitään opintolainasysteemiä tai semmoisia, eikä mulla ollut mitään rahaa, niin mä sitten hain kansankouluopettajan virkaa myöskin täältä ja sain sen Vantaalta, että mä olin sitten sekä opettajana että opiskelijana yhtä aikaa 4 vuotta. Joo. Ja sitten sitten vielä keikolla. Niin, ja soitin keikolla, tein 3-kertaista duunia. Joo, aika rankkaa varmasti. Aika rankkaa siihen aikaan, joo. Mä soitin silloin Eila Pienemän bändissä ja sitten jossain muissa. Sitten Tikanpojat oli yksi on tunnettu Helsingissä ja Tapani Kansan bändissä sitten myöskin. Joo, mutta oliko sulla silloin sitten ne keikat enemmän, niin kuin tietysti kun sulla oli vakituinen päivätyö, niin lähinnä täällä. Viikonloppukeikkoja, ei kyllä sitä sitten mentiin aina kauas. Ah, joo. Sitä tultiin aina sitten maanantaiksi takaisin. Joo, viikonloppuisin vaan kuitenkin oli. Joo. Niin se toimii akateemisessa. Mä olin sitten musiikinopettajan linjalla ja sitten valmistuin sieltä 68. Ja sitten siinä saman tien sitten tuli ihan tarjous sinne Tapiolan yhteiskoulusta, että olisi musiikinopettajan paikka auki, että haluatko hakea sitä. Ja Erkki Pohjola siellä kävi sitten juttelemassa. Ja mielestäni mä olin sitten siihen kuvioon, mitä siellä haluttiin, niin sopiva. Ja sain sieltä sitten viran ja siitä lähtien ollut Tapiolassa. Oletko se vieläkin Tapiolan yhteiskoulussa? Joo, myös? Kyllä. Että mä olen ollut siellä vuodesta 1968 musiikinlehtorina. Siinä sitten pikkuhiljaa nämä tanssiorkesterit kyllä jäi, että se Tapiolan yhteiskoulussa oli aikamoinen musiikkikuvio siihen aikaan, että se oli varmaan Suomen tunnetuin tai toiseksi tunnetuin musiikkikoulu. Ja kollega johti Tapiolan kuoroa ja siellä oli sitten niin kuin pakko tehdä jotakin semmoista näyttöä, että se oli semmoinen koulu, se oli pakko niin kuin tehdä jotakin. Joo. Niin siellä syntyi sitten tämä Tapiolan yhteiskoulun big band ja tämä big band harrastus alkoi sitten siitä. Joo. Josta sä ootkin hyvin tunnettu. Niin, joo, että se alkoi ihan koululais big bandista, mutta se oli vähän niin kuin jatsopetuskokeilu samalla. Samoihin aikoihin Oulun kyllä aloitti täällä sitten omat kuviot. Meillä on ensimmäinen Yleisradion nuorten kykyjen konsertti on vuodelta 69 arvostelu tuolla. Et silloin me oltiin ensimmäisen kerran julkisuudessa sen big bandin kanssa. Esiinnytti, joo. Joo, tuolla Natsalla ja niin edespäin. Monihenkinen bändi tämä yleensä on paljon. Bändit on aina semmoisia 15-20 soittajaa riippuen. Ja se oli kyllä silloin ihan iso big bändi. Joo. Alun perin heti tämä Tapiolan yhteiskoulun big bändi. Se oli 70-luvun ehkä tunnetuin tuommoinen nuori jazz-orkesteri Suomessa. Käytiin paljon ulkomailla. Niin teillä oli paljon vierailuja? Joo, meillä oli semmoinen iso hyvä. Meillä on tuot leikkikirjoitus.
autossakin mä otin mukaan, jos sitä mitään hyötyä, niin pari kolme, mutta meillä oli Lontoa semmoksi 72. Hyvä konsertti, mistä Melody Maker kirjoitti hyvät arvostelut. Aha, joo. Että ihan. 74 kierrättiin sitten näitä poismaisia festivaaleja, voitettiin yksi iso kilpailu Kööpenhaminassa. Ja joo. Et se oli semmoinen ihan toimiva, hyvä big bandi. Joo. Ja sitten myös tästä big bandista puhutaan vielä, niin se tavallaan kasvoi sieltä koulusta ulos ja siitä tuli sitten tämmöinen, mitä Amerikassa on tämmöinen community big band, eli niin kuin Tapiolan. Joo, tai siis niin kuin Espoon kaupungin. Joo, se on vielä Espoon nimellä. Että, eli se toimi sitten 5 vuotta vielä. Tapiolan. Aika paljon vanhat soittajat, mutta ne meni sitten opiskelemaan, mutta ne oli mukana edelleen. Ja, joo. Ja se oli nimellä Tapiolan big band sitten. Joo. Että se toimi tavallaan sitten 70-luvun loppuun se siinä muodossa. Siinä muodossa. Se oli yhdistys sitten, orkesteriyhdistys. Joo. Mutta eikö sitten kuitenkin tämä samasta sitten laajeni tämä Espoon big band? Siinä tuli sitten semmoinen kuvio 70-luvun, 80-luvun vaihteessa, että perustettiin Umo ja meiltä meni aika monta sitten sinne Umoon suuntaan, koska meillä oli sitten niin valmiita soittajia. Ja, joo. Ja se oli ainut, mistä sai sitten rahaa ja virran ja niin edespäin. Niin, silloin tavallaan Tapiolla big band sitten lopetti toimintansa. Joo. Ja sitten mä aloitin siellä uuden Espoon big band nimellä sen takia, että kaupunki saataisiin siihen mukaan myöskin. Rahoittamaan. Niin, se oli aikaisemmin vähän semmoista, että Tapiolaa pidettiin niin hienona paikkana. Tai että semmoista eriarvoisuutta, että Tapiolaa ei voi tukea kaikissa asioissa. Se nimi oli väärä. Joo. Se oli Espoon big band, niin rupesi tulemaan rahaa kaupungille. Joo. Ja pitkälti varmaan samalla perusteella se bändi toimi kuin tämä. Joo, Tapiola. Se oli taas ihan nuorista soittajista. Joo. Ja oikeastaan sieltä koulusta sekin lähti, että niistä lukiolaisista. Mutta se on sitten toiminut ihan. Se muuttuu jossain vaiheessa sitten ihan ammattimuusikosta koostuvaksi. Joo. Ja toimii niin paljon kuin voi, mutta ei meillä ole semmoista julkista tukea tietenkään kuin Sumolla. Niin. Muuten niin kuin big bandia pidetään niin kuin ainoana tai toisena niin kuin ammattitason big bandina Suomessa oman kanssa. Joo. Mutta tosiaankin se meidän toiminta on tämmöistä projektiluontoista. Niin, että se on johonkin. Joo. Että tehdään aina joskus jotakin kun voidaan. Ja joo. Että se ei ole niin kuin sillä tavalla jatkuvasti kasassa kuitenkaan. Ei joo, ei. Joo. Ja tuossa nyt just tuossa, mikä mä toin sulle, niin siinä on sitten semmosia ihan niin kuin vuosiluvuittain vähän, että mitä on tapahtumia, niin mitä on ollut jo. Kyllä, kyllä. Nyt näin. Joo. Noin, onko sulla, ootko paljon näiden molempien big bandin kanssa, onko sulla paljon levytyksiä? Meillä on levytyksiä tuossa. Joo. Eli Tapiola Big Band teki yhden levyn New Yorkissa 79, nauhoitettiin ulkomaisten solistien kanssa. Sitten Espoon Big Band on tehnyt 2 live-levyä Montreux-festivaaleilla, 82-84. Sitten me ruvettiin tekemään tämmöistä suomalaista trilogiaa, niin kuin suomalaisia uusia säveltäjiä, jotka niin kuin haluttiin tehdä tunnetuksi, niin Jukka Lenkola ja Pekka Pohjola ja Sakari Kukka. Sitten siihen tuli väliin yllättäen tämmöinen vanha veteraani kuin Erik Lindström, joka sitten soitti ja halusi, että me tehtäisiin hänen musiikistaan myöskin levyä. Oliko hän mukana soittamassa silloin itse? Ei ollut. Oli kyllä mukana studiossa, mutta ei soittanut mitään. Joo. Eli tulikin sitten 4 suomalaista jatslevyä. Oikeastaan sitten meidän levytystuotanto on ollut tosi huonoa nyt sitten 90-luvun jälkeen. Me ollaan tehty yhden. Siis Carla Bley, joka on tosi tunnettu niin big band-säveltäjä, niin hänen kanssaan sitten Apriets-festivaaleilla live-levy 93. Joo. Se on nyt sitten toistaiseksi siinä. Joo. Miten teillä esiintyy? Eikö tämä Espoon big band aika paljon myös April Jazzia? Joo, no, siinä tuli sellainen kuvio jossakin vaiheessa, että sitten kun Espoossa haluttiin nostaa jatsin profiilia, niin kuin toisen tyyppiseksi. Sitten jotenkin Espoo, minua ainakin harmitti se, että Espoosta aina kaikki ihmiset meni Helsinkiin, että siellä ei tapahtunut mitään. Niin sitten mehän päätettiin perustaa sen jatsifestivaali 87, joka oli hyvin pieni alussa, että se oli vain Tapiola Garden Hotellissa ja saatiin yksi pääsiäksi koko hotelli käyttöön. Mm. Ja siitä se on sitten kasvanut aika suureksi. Joo, nyt tän vuotisena oli jo aika iso. Ja nyt oli jo valittu Embu-festivaaliksi. Joo, kyllä. Että
Ja ilmeisesti jatkuu tämä prosessi. Kyllä se jatkuu. Se on nyt ilmeisesti hyvä ajankohtakin, että vaikka nyt ei ulos päästäkään, niin nyt kuitenkin sitten tuommoinen telttakuvio toimii aika hyvin. Että meillä oli sitten semmoinen valtava iso teltta, siellä on meni 1500 ihmistä. Ja joo. Vaikka ulkona sato lunta, niin se toimi kuitenkin. Joo, että sen verran kuitenkin joo, lämmintä. Joo, siellä oli lämmityssysteemit. Joo. Et kyllä se ilmeisesti nyt on se apriat sitten löytänyt se oma formulansa. Kyllä, varmaankin joo. No. Ja edelleen kuitenkin sulla on sitten tämä opetustyö siinä päällimmäisenä. No se on ehkä ei ole enää päällimmäisenä. Mä oon kyllä se koulussa edelleenkin, mutta kun mä oon silloin ollut kohta 30 vuotta, niin mä oon päässyt jo vähän sitten vähemmille töille, sanotaanko näin. Ja toin melkein tuo festivaali, että semmoinen koko päivä homma. Mm. Että se on, siinä on niin paljon tekemistä. Kun meillä ei ole mitään semmoista isoa vakinaista henkilökuntaa. Niin. Että joutuu itse aika paljon tekemään kaikkea tosi juttuja. Niin, no siinäkin varmaan aikansa, no. Kun ne esiintyjät hommaa. Ja... kyllä siinä on paljon. Tosiaankin, että meillä ei ole myöskään ollut vielä niin paljon rahaa käytettävissä, että se voisi palkata sitten täyspäin erilaisia johtajia. Että siinä on vähän taiteellinen johtaja, joutuu tekemään kaikkea muutakin. Joo. No mites onko sulla ollut näiden Tapiola Big Bandin ja Espoo Big Bandin kanssa, niin onko sulla ollut paljon TV-esiintymisiä siinä? No, meillä on ollut joskus Tapiola Big Manin kanssa ei ollut niinkään paljon telkkarijuttuja, mutta TVBn kanssa mulla oli ollut nimittäin semmoinenkin harrastus kuin nuo lauluyhtiöt, että mä kerran sitten niistä Tapiola oppilasta syntyi semmoinen lauluyhtiö kuin Opus 5. Joo. Ja ne voitti sitten yhden ison kilpailun, semmoinen Kyky 80, ja sitten tehtiin TV-sarja 6-osainen. Sarja Opus 5, Espoo Big Band oli siinä mukana, me kirjoitin ja sovitin ne jutut. Ja, et se on semmoinen lähinnä ollut, että ollaan oltu joskus telkkarissa ja muistaakseni Tapiola Big Band on ollut joskus Porku. Mä oon esiinnytty Porissa aika paljon, varsinkin 70-luvulla oltiin yksi 3 kertaa. Aha. Niin sieltä joskus on tullut tämän telkkarin. Koosteita sitten. Joo, ja samaten nyt Apriatsista siellä on ollut. Niin joo, kertaa. Kyllä. Muun muassa nyt, kun oli Joe Henderson ja solistina, niin siellä oli. Joo. Joo. Oliko se siellä? Olihan se muun muistaus. Ei kun radio, se oli pelkkä radio. Aha, radio. Joo. No, oletteko te mitään tehnyt radiolle nauhoja esimerkiksi? No me ollaan tehty silloin 70-luvulla Tapiola Wigman teki nauhoja radiolle. Joo. Kantanauhoja, mutta sitten kun Umo ilmestyi kuvioon, niin Umohan tavallaan on pikkusen monopolisoinut sen radion kanssa sopimus, niin ei radio sitten ole enää mitään muuta Big Bandia sinne halunnut. Joo, että se sitten kun lopahti. Että et ne tilaukset loppu saman tien. Joo. Mites sitten kun sä puhut tuossa, että sä ilmeisesti sovitat kaikki kappaleet teille? No ei, kyllä me soitetaan ihan niinku tuommoista jenkkikamaa aika paljon ja sitä suomalaista. Mä en ole mikään ammattisäveltäjä, että kyllä mä pystyn sovittamaan, mutta se on ollut lähinnä tämmöistä tilaustyyppistä ja telkkarille sopivaa. Entäs oletko sä omia sävellyksiä tehnyt? Ei, en ole sillä lailla, ei kyllä ole aikaa, jos toimii opettajana, orkesterijohtajana, niin festivaalia yrittää tehdä, niin ei ole kyllä aikaa enää. Joo, joka suuntaan ei ehdi repeä. Ei millään. Joo, kyllä. Mites sun mielestä nykyään niin yhteiskunta suhtautuu tämmöiseen musiikkihommaan? Onko paremmin kuin esimerkiksi joskus 50-luvulla, 60-luvulla? No joo, onhan se niinku tietysti toi valtiollinen tai tuommoinen julkinen tuki, niin onhan se kasvanut ihan mielettömästi. Joo. Että eihän jazzmusiikkaa niinku noterattu miksikään. Ja, tai ehkä noterattiin, mutta ei ne mitään tukea saa ainakaan. Ja nyt kuitenkin sitten kaupungit tukee jo Big Bandia esimerkiksi. Joo. Et nimeksi Espoon kaupunki, joka on katsonut se ihan tärkeäksi nyt tukea meidän toimintaa. Et meidän kokonaisavustus on, pitää muistaa, että siinä on sitten festivaali sisällä. Niin joo. Et pelkästään tuommoinen festivaali tarvitsisi sen miljoonan. Et meillä on vähän käynyt taas nyt sit toisaalta ehkä tämmöinen huono kuvio, että kun perustettiin festivaali, niin se on tavallaan syönyt vähän sitten orkesterin toimintaa pois. Joo. Kun rahaa taas ei riitä joka paikka. Niin saatteko te esimerkiksi, jos kun käytte ulkomaille, niin saatteko te jotain tämmöistä matka-apurahoja? Ja... no nykyään hirveän huonosti. Joskus saat, mehän ollaan varmaan eniten ulkomailla esiintynyt suomalainen big bandi. Meillä on hirveästi ollut noita aikoinaan joskus
käytiin joka vuosi jossakin, mutta joo. Kyllä se on nykyään hirveän paljon vaikeampaa saada rahaa ja sitten toisaalta myöskin saada keikkoja ulkomailta. Että nyt niitä big bandia rupeaa olemaan vähän muuallakin, joskus tuntuu, että niitä ei ollut niin paljon. Joo, niin joo, että se maksaa tosiaan tuommoisen tilanneenkin sitten. Niin. Joo, ja tietysti eihän ulkomailta nyt varmaan mikään suomalainen big bandi saa semmoisia isoja palkkioita, että se täytyy aina sitten kumminkin täältä olla semmoinen vahva tuki. Niin kuin esimerkiksi nyt Kuma oli tuolla mainittu transferin kanssa, niin hän sai suuren rahan tuolta Esekistä siihen koko operaatioon. Joo, että sitä näin ei se, niin pelkällä se omalla toiminnalla no, ei pysty se, ei se toimi. Joo. No mites se on ilmeisesti sitten sinun, kun tämä bändi laitetaan aina kokoon, niin onko teillä harjoittelettavissa kovasti yhdessä? No ei meinaa harjoitella oikeastaan kuin silloin, kun on jotain joku projekti päällä. Että, joo. Että kun kaikki Espoo Big Bandin soittajat ammattilaisia, ne on kaiken näköisessä virityksessä, osa on omossakin. Meillä on pari omalaista siellä. Ja, joo. Ja sitten on kaikenlaisia muita ja omat pikkubändit. Että se on hyvin vaikea saada enää toimimaankaan säännöllisesti, jos ei se sitten olisi tämmöistä ihan kuukausipalkkaista hommaa Kummalla. Mutta siihen meillä on nyt niinku pyritty. Vieläkö se itse aktiivisesti soitat? Ei, en mä ole koskaan tai pitkin aikoihin soittanut sillä lailla, kun mä jollekin tanssikeikalle voi lähteä soittamaan pianoa siellä, että kyllä se toimii, mutta en mä koskaan ollut semmoinen niin jatsolisti enää myös mikään kovin hyvä. Et mä oon aina johtanut tätä big bandia. Joo. Siellä on aina paljon parempia soittaa. Edes soitteletko edes omaksi iloksesi? Joo, kyllä. Että jatkuvasti kuitenkin? Joo, kyllä soitan. Joo. Ihan puolet molempia fonia ja klavia. Oikeastaan mä soitan pianoa paljon enemmän. Nykyään? Joo, että kyllä ne melkein on hyllyllä, että nuo pillit niin kuin jäänyt. Joo. On kotona löytyy vielä sekä Selmeri klarinetti että hyvä Kingin alttosaksofoni, mutta ei ole paljon soitettu enää. Joo, No miten sä yleensä näet niinku suomalaisen jatsin tulevaisuuden? Onhan se nyt ilman muuta niin kuin kehittynyt hirveästi, kun on tullut tuo Siversakatemian jatsosasto. Ja sitten Oulun kylä on tämmöinen iso instanssi, joka tavallaan niin kuin sitten aika pitkälle huolehtii myöskin niin kuin koko Suomen tämmöisen kevyen musiikin koulutuksesta. Et siinä mielessä ne asiat on mun mielestä kyllä paljon paremmin uunissa kuin monessa muussa Euroopan maassa Suomessa. Et asiaa arvostetaan sillä, että ilmeisesti kumminkin sitten valtion tai julkista tukea tulee. Että uskon kyllä, että haluaisit vielä paljon enemmän sitä tukea, mutta esimerkiksi Sibelius Akatemiasta mä ainakin ymmärtänyt, että siellä on ihan hyvin niin pullatuunissa, että jotkut ulkomaiset luennoitsijat, mitä siellä on käynyt tai tämmöiset opettajat on sanonut, että siellä oli kaikki niin laitteet ihan viimeisen päälle ja näin päin pois. Että ehkä se sitten on, mä en ole tutustunut henkkohta sillä lailla, että miten Sibelius Akatemian niin tämmöiset resurssit on tällä hetkellä, mutta tuntuu aika hyvin. Joo. Kuitenkin. Joo, että koulutus on siinä mielessä hyvissä käsissä. Joo, ja mehän ollaan nyt Espoossa. Tämä yli 10 vuotta on ajettu, että siinäkin perustettaisiin semmoinen pienimuotoisempi jatsipop-oppilaitos. Ja nyt se sitten viime syksynä alkoi. Jaa. Lähinnä sitten ajateltu ihan espoolaisia tarpeita, että kun mekin on noita omia oppilaita katsonut, jotka joutuu lähtemään tänne Oulun kylään sitten tosi väsyneenä, että joskus nelimaissa koulusta sieltä, että se on aika rankkaa. Niin että, joo, että ihan jo ajanut. Joo, niin kaupungin puolesta on ollut myöskin semmoinen ajatus, että siellä saataisiin niin kuin lähempänä myöskin koulutusta, ettei tarvitsisi niin kuin aina sitten mennä tänne Oulun kylään. Joo, tai tänne Arabiaan nykyään. Tänne Arabiaan just, joo. Kyllä. No, mutta niin nimenomaan. Että se, ja meillä alkoi se pienimuotoisesti, siinä saatiin hyviä opettajia, että siellä on Iiro Rantala ja koko trio Töykeet esimerkiksi siellä opettajina. Ja Jarmo Saari on siellä ja tämmöisiä nuoria hyviä jatsimuusikoita, jotka on innostunut kuitenkin sitä opettaa myöskin. Että rahaa meillä ei ole paljon yhtään vielä käytettävissä, että niissä pienen rahan niin kuin mahdollisuuksien mukaan sitten toimitaan. Valtion tukea ei ole vielä minkäänlaista. Valtion tukea, saatteko kaupungilta? Saadaan kaupungilta, sieltä voidaan pikkusen tehdä jotakin. Joo. Että yleensä pystyy nimenomaan toimimaan. Olette saaneet kohtuulliset tilat sitten vai? Joo, meillä Big Bandilla on ihan hyvät tilat itse asiassa, jossa toimii sitten myöskin festivaalitoimisto ja
ja niin edespäin. Et sitä me ollaan sitten pikkuhiljaa rakenneltu tässä niin kuin pienimuotoisessa koulutusyksikössä, jossa voi sitten jotain tehdä, mutta se on aina tietysti kummosikista kysymys, niin pitää olla hirveän hyvin rakennetut nämä kaikki väliseen, että voidaan yhtä aikaa tehdä asioita. Niin joo, ettei toinen yhtä häiriä. Se on hirveän kallista puuhaa kuitenkin. Joo, kyllä. Ja sitten jos on joku, kuten yksityiseltä vuokrattu tila, vaikka siellä on 500 neliötä, niin siitä ei koskaan tiedä milloin se ilmoittaa, että nyt sitten tänne tuleekin joku muu toimisto. Niin. Että ei sillä tavalla halua sitten kauheasti joo. siihen investoida kuitenkaan. Niin, se on aina vähän sitten riskaaveliä kuitenkin. Mm. Että tämmöisiä ongelmia siinä. No, mikä sun omat tulevaisuuden suunnitelmat? No, mä en osaa sanoa itse, että mä oon periaatteessa ollut sen 30 vuotta töissä ja tuolla yhteiskoulussa, että sain jo tämmöisen kuin merkinkin sieltä, että toin sanoen niin kuin tai niin kuin eläkkeeseen oikeuttavat vuodet on niin kuin jo tehty, mutta joo. ikäämät ei ole kuin 55. Mm. Kyllä mä varmaan vielä siellä koulussa toimin ainakin jonkun verran ja sitten varmaan sitä festivaalia jatketaan. Espoo Big Band on sitten kans niin kuin kuviossa mukana. Joo. En tiedä, olisiko sitten, pitäisikö jo ruveta joskus miettimään, että joku sieltä orkesteririveestä joku rupeaisi jatkamaan sitten. Niin meikäläisen töitä niin sitä ottamaan sitä orkesteria. Joo. Meillä on muutamia hyviä entisiä soittajia, jotka on sitten aivan loistavia ehdokkaita, taas niin kuin Jukka Linkola esimerkiksi. Mm. Muitakin nyt esimerkiksi Apriatsissa johti Pekka Toivonen, johti EBBtä. Joo. Että jotain tämmöistä varmaan tulee tapahtumaan pikkuhiljaa. Joo. Eteenpäin mennään kuitenkin koko ajan. Eteenpäin mennään, joo kuitenkin. Kyllähän tämä toiminta on sillä lailla huomattu kuitenkin. Mm. Ollaan saatu, tämmöinenkin oli, kun olin soittamassa Miamissa semmoinen International Association of Jazz Educators, IAEA, joka on niinku ihan globaalinen. Joo. Niin, sieltä on saatu sitten viralliset palkinnot ja tunnustukset jatskoulutuksen edistämisestä. Sitten mä sain sen yrjön joskus, oliko se 85 vai 86. Joo. Kans, että kyllä se niin sillä lailla on huomattu. Joo. Kyllä. Joo. Sen niin jotenkin huomaa, että kun jatsin koulutuksesta kirjoitetaan ja kun näkee tuommoisen julkaisuja, niin siellä yleensä aina puhutaan vaan Oulun kylästä ja Sibelsäkentämistä. Jotenkin tämä 70-luvun tämä Tapiolan toiminta, niin se on vähän niin kuin unholaan. Joo. Ehkä se joku vielä sieltä sitten. Joo, joskus löytää sen. Joo. Joo. Okei, tässä on ollut ihan hyvä kuunnella ja mielenkiintoista. Joo. Kiitoksia. Saatko sä tänne näin nyt?